Chiliide, terve! Tänään tehdään itse chilitikkareita. No niin, se mitä sä siihen tarvit, niin on sokeria, sitruunamehua, chilejä luonnollisesti, teflonpannun, kannattaa nimenomaan olla tefloni, että ei tartu, ja sitten tikkuja ja leivinpaperia. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Ota tuota sokeria. Sokeria noin desin verran. Tietenkin jos on enempi syömäreitä, niin sitten voi laittaa enempi. Ja se laitetaan tuohon pannulle. Sitten sitä sitruunamehua tuomaan makua siihen. Sitäkin tietenkin sen mukaan, miten paljon sitä itse tykkää, niin enempi ja vähempi voi laittaa. Ja tilikka vettä. Tätä vettä ei tarvi olla paljon. Ja sitten katsotaan, että sekoitetaan se tasaisesti, että se on, kaikki on tuolla kastunut. Nyt tuli ehkä aavistuksen liian vetistä, niin sehän hoituu sillä, että laitetaan pikkusen lisää sokeria. Tulee enempi tikkareita. Se saa olla semmoista kohtalaisen paksua. Itse asiassa vielä pikkusen saa laittaa lisää. Noin, tuo on aika hyvä. Sitten laitetaan levy päälle, niin nyt muutama tärkeä asia. Tosiaan kannattaa käyttää teflonpannua, koska tää on aika herkkä tarttumaa. Ja miedolla lämmöllä. Elikkä tuo pallaa tosi herkästä pohjaa. Tätä pitää käytännössä koko ajan sekoittaa. Ei tietenkään nyt tässä alkuvaiheessa tarvitse koko ajan hämmentää, mutta sitten kun se lähtee lämpiä, niin sitä kyllä pitää koko ajan sekoittaa. Se pallaa tosi herkästä ja tosi nopeaa pohjaa. Niin miedolla lämmöllä chilit, niin silippua valmiiksi. Älä laita niitä tässä vaiheessa tuonne, koska tuosta sokerista siitä tulee tosi kuumaa, niin se pillaa nuo chilit tuosta, jos sä ne laitat tänne mukaan sitten sillä välin, kun nää tätä teet. Niin laitetaan ne chilit sitten vasta tuota loppuvaiheessa. Jos lapset kattoi tätä videota ja ei chilistä tykkää, niin voi totta kai käyttää sitten jotakin muutakin sinne laittaa mukaan. Esimerkiksi jotakin turkin pippuria tai muuta karkkia murskata sinne ihan omaan maun mukaan, mutta totta kai nyt enkö chili-ile-tikkareita tekee, niin niistähän totta kai me tehdään sitten chili-tikkareita. Ja tässä voi tosiaan tätä hämmennellä, tai pitääkin hämmennellä sitten koko ajan. Pikkuhiljaa alkaa tahan meneen tää liemi täällä, mutta niin älä hättäile tämän kanssa. Tässä kuitenkin kestää aika kauan ennen kuin tää kunnolla lämpiä ja kunnolla lähtee tahamiaan, niin älä tee sitä virhettä, että laittasit sen levy sitten tuuttaamaan hirveellä lämmöllä, koska tää tosiaan pallaa herkästä pohjaa. Entisestään tää tässä nyt paksunee, mutta vielä tää ei ole hyvä. Sitten kun se on semmoista kauniin ruskian väristä, niin sitten se on hyvä. Vähän niinku siirappimaista. Näytän kohta sitten, että miltä se näyttää sitten, kun alkaa olleen valmista.
Ja tässä vaiheessa varsinkin nyt, kun tämä tuota, kun tämä rupeaa niin näätä, tai en tiedä näkyykö, rupeaa kiehumaan tämä, niin tässä vaiheessa varsinkin tätä pitää hämmentää. Hämmentää sitten koko ajan, että tämä ei tuota, ei pala pohjaan, niin kuin nyt mä oon useamman kertaa sanonut, että tämä on tosi herkkä palaamaan pohjaan. Kannattaa laittaa nuo tikut valmiiksi tuonne. Ja se leivinpaperi, minkä päälle ne tulee, niin valmiiksi, koska tämä tosiaan tuota, tämä sitten myöskin jähmettyy niin sen verran nopeaa, että jos sä tässä vaiheessa sitten, kun se on jo käytännössä valmista se liemi sulla, niin jos sä siinä vaiheessa alat vasta kaivelemaan noita leivinpapereita ja tikkuja tuonne, niin sitten se voi herkästä tuota kärähtää tämä tai ylipäätään sitten vaikka jähmettyä tuonne. Jos se tuota nyt käy niin, että sulla nyt se liikaa jämähtää tuonne, että tarpeeksi säpäkkää se liikaa jämähtää tuohon pannulle, että sitä on hankala sitten siitä lusikoja, niin tätä voi lämmittää uudestaan. Hirveän montaa kertaa sitä ei pysty uudestaan lämmittämään, mutta silleen 2-3 kertaa sen kyllä pystyy nyt uudestaan lämmittämään, että ilman mitään ongelmia. Jostakin piparkakkutalo interwebistä tai piparkakkutalo ohjeesta lukki, että siirappi kuulemma auttaa tähän tuota, että se ei niin nopeaa jähmety. Mä uskon, että tuo sitruunamehu ajaa samaa asian, että se vähän estää sitä nopeaa jähmettymistä, mutta se myöskin se sitruuna sitten antaa hyvää makua sinne. Ja siksikin sitä kannattaa laittaa. Niin kuin näette, niin nyt tämä jo kiehuu hyvästikin. Ehkä voisi laittaa pykälän verran pienemmälle tuota levyä. Justiinsa sen takia, että se ei pala. Vähän voi välillä nostella tuosta levyn pinnalta pois. Sen lisäksi, että tämä tosiaan on tosi kuumaa, niin tämä myöskin sitten on tosi tahamasta, että tätä jos menee sormille, niin se kyllä jämähtää siihen sormille ja polttaa sitten koko ajan, niin älkää lapset kokeilko tätä kotona. Ei vainkaan, totta kai saa kokeilla kotona, mutta niin jos mukulat tätä tekee, niin ehdottomasti aikuisen valvonnan alla tai aikuisen kanssa tätä tehkää. Ja niin kuin myöskin sanoin sen, niin voi ehdottomasti kokeilla jotakin muitakin makuja. Laittakaa vaikka linkkiä tuonne, että ei linkkiä, kun siis kommenttia, että mitä makuja testasit, murskasitteko jotakin karkkia tänne vai laittoitteko jotakin tuota muuta vadelmaa, mansikkaa, yms, niin testatkaa itse ja laittakaa parhaita makuvinkkejä sitten tuonne alahaalle. Niin kuin näette, niin nyt tämä alkaa ottaa jo jonkun sen verran väriä, alkaa pikkusen ruskettumaan. Niin tässä ei enää kauaa kestä, että tämä on good to go. Ja tässä vaiheessa varsinkin, mä en tiedä miten hyvin se näkyy tuohon kameraan, mutta että se tässä vaiheessa varsinkin aika nopeaa etenee, niin kuin tässä näette, niin se on tuota paljonkin tullut nyt tähän ihan puolessa minuutissa tuota väriä mukkaa. Nyt voisi vähän levyltäkin nostaa pois tätä, koska tää tuota alkaa olla ihan viittavaille hyvä. Tosiaan tässä on aika paljon nyt kuplia, en tiedä laittoinko pikkusen liikaa ehkä tuota sitruunaa. Noin. Ja laitetaan silin mukaan se vähän pikkusen tuollain sihisee, sähisee. Justiinsa tämän takia niitä chilejä ei laiteta sinne tuota niin alakuun, koska se tuota, koska ne tuolla lailla suhisee, sähisee. Sitten otetaan lusikalla ja laitetaan näiden tikkujen päälle tuonne. Ja tosiaan tuohon tikun kärkeen ne voi laittaa, tai siis pitääkin laittaa.
Ja nyt jo mulla tuossa äsken, miten asiassa, mistä varoittelinkin koko ajan, niin nyt kun mä kaatoin nuo chilit tuohon pannulle, niin sieltä roiskahti mulle kätteen, ei varmasti näkynyt tuohon kameraan, mutta roiskahti kätteen tuota tätä sokerilillinkiä. Ja saman tien jämähti kiinni siihen. Ja voi sanoa, että kyllä se hippasen tuossa, hippasen poltti. Mui näistä nyt tuli pikkusen kyllä muotopuoli ja vähän hassun muotoisia. Mutta ei se mitään. Ei se ole komia se vilimaajakkaan, niin näyttää tuolta, niitä voi vähän kokeilla sitten se, silloin kun se on sulla, niin se tosiaan leviää vähän herkästä tuolleen niin kuin ankamska, mutta se siinäpä ne nyt annetaan sitten jähtyä. Vielä tuota, se pannu kannattaa pestä oikeastaan heti. Heti sen jälkeen, kun olet laittanut noihin tikkuihin, koska se sokeri, kun se jähmettyy tosi nopeaa ja tosi kovasti, niin se kun tarttuu sitten tuonne teflonin kiinni ja jähmettyy siihen, niin se on vähän hankalaa saada silloin muuten pois, ja sitten jos sä lähdet sitä vielä oikein hankaamaan, niin sitten se pillaa sen pinnan sitä pannusta, niin pese se pannu heti sen jälkeen, kun oot laittanut ne tuonne tikkuihin. Kannattaa jähmettää nämä sitten jääkaapissa, niin niistä tulee kovia ja hyviä. Ja sekä ne on jähmettynyt kunnolla, niin sitten ne lähtee ihan vaan tällain nostamalla tuosta nätisti pois. Ei siinä. Superhelppo tehdä ja hyvältä maistuu. Laittakaa kommenttia tuonne alapuolelle, että minkälaisia makuyhdistelmiä itse kokeilit tai mikä oli hyvää. Mulla ei tällä kertaa muuta. Minä olen Chili Ile ja ei se polta pahasti.